mennään nyt sitten mässyttelemään topokki. Joo. Saanko me täältä pro-tipsejä? Saadaan. Varmasti saadaan. Tällä mestallahan on muuten tyyli yli 50 vuotta vanha perinteet tällä. Niin ennen täällä niinku joka ravintolassa oli oma DJ soittamassa. Joo. Ja sen takia täällä on näitä DJ-mestä. Jonkuru vähän kumpuissa vatta, kun joo. Samis fakta. Mennään tuohon? Joo. Tää on taisi olla tunnettu siitä, että tää on tosi iso paikka. Ja täältä saa niinku ihan jokikistä toppukia, mitä saatavilla on, niin tää taisi olla semmonen spesiaalipaikka. Sä oot vähän niinku etukäteen jo. Joo, mä oon etukäteen vähän tutkinut. Okei, okay. No niin, hyvä. Kyllä pitää perehtyä asioihin, mitä tullaan niinku tekemään. Totta kai. Mä valmistaudun. Isipun, joutu tajukanen sivikotin, joo? Aa, joki. Annyeonghaseyo. Nee, kamsahamnida. 여기 유명한 집이 네, 들었거든요. 아, 네, 유명합니다. 저희 뭐 샤미도 이미 알고 있는데 아, 그래요? 유명한다고요. 아, 영광입니다. 저희 역사는 한 지금 한 40년, 50년 된 40-50 vuotta. 한의 아이디스 아로타면 수고하거나 다시 구울사 바이카. 두킹게 토이스 구폴베서 굴게 라벤토. 야, 이대지 식당이요. 진짜 철저하시다. 제트 와인 이거 syödessä voi ottaa pois. Niin, eli toi on niinku tää niinku tän Sintangtongin semmonen traditional toppokki. Sitten on juusto toppokki. Sitten seafood toppokki. Sitten on kyynel toppokki. Eli se just lupas, että varmasti se tulee itku, kun se on tymäkkä. Lupa, mä kysyn, että lupaatko tätä. Mm. Toi Samin tota kuninkaallinen. Niin kuninkaallinen toppokki, se on sitä bulgogi. Kun on auto mullassa. Niin. Nä. Niin. Nää. Niin. Nää. Kunjungtokki. Traditional 하나랑 본인이 자신 있는 거. Perinteinen versio ainakin tästä niinku Royal Topokista, niin se on se soija pohjusteinen, niin se ei ole mitenkään tulinen. Joo. Mut mä halusin tuoda siihen sen tulisen punchin siihen. No. Pitäisikö meidän sitten sitten tulee mantua ja sitten noita sieniä. Kun näihin voi kato tilata kaikkea, niin luottaa lisukkeita. Eikö mä suosittelen, että vedetään nämä nyt niin kuin ihan al naturalle. Okay. Koska se on niin, okay. Miten se kuuluu, on suunniteltu vedettäväksi. Okay. Niin ehkä nyt ei lähetä tässä vaiheessa. Ai musiikki sähköistä jo. Tavallisesti mä menen töihin niin vasta 8, mutta tänä aamuna mä ajattelin mennä vähän. We are kind of planning to open a Korean restaurant. 회사 다닌다고 네. 시간 없었어요. 소벨라다. 아날리소라. 네. 소벨라다 스토미사 버스.